Hei kaikille, olen Tuomo Falk, V-Casterin ensimmäisiä enkeleitä ja nykyinen hallituksen jäsen. Olen nähnyt hyvin paljon, miten firma on kehittynyt ja nyt näen tässä miten isoja bisnesmahdollisuuksia meillä tälläkin hetkellä on. Ollaan täällä Kärkkäisen Markon kanssa puhumassa tiukkaa asiaa, mitä mahdollisuuksia meillä on liiketoiminnassa ja kuinka ne kehittyy. Ja etenkin Marko on meillä kriittisessä asemassa siinä, kuinka meidän USA:n valloitus etenee. Marko, haluaisitko kertoa asiasta lisää? No, kiitos Tuomo. Joo, nimeni on Marko Kärkkäinen, yksi uusimmista hallituksen jäsenistä. Olen myös sijoittanut yrityksiin, eli uskon tähän. Ja lähti varmaan historia siitä, että toimitusjohtaja Janne oli yhteydessä ympäristöalan yritykseen, jossa oli myös sijoittajana ja hallituksen jäsenä ja otettiin käyttöön ja huomattiin, että tässä on hyötyä. Ja nyt näiden muiden tehtävien ansiosta niin minulla on hyvät kontaktit Yhdysvaltoihin ja ollaan siellä aloitettu nyt huomattavia yhteistyökuvioita ja polku lähtee kohti huippua. Eli siis ihan omakohtaisella kokemuksella huomasit, että mitä voidaan saavuttaa ja sitten päätit, että nyt tästä saadaan paljon isompikin aikaan. Kyllä, ja ihan mielenkiintoista. Nämä referenssit Suomessa on mun mielestä hyviä, joita voi käyttää sitten tuolla myös Amerikoissa. Niin, meillähän on paljon referenssejä Suomesta. Meillä on Maikkarin sääkuvat, tulee muun muassa meidän järjestelmän kautta, meidän ratkaisun kautta. Sitten meillä on Daruden kanssa on tehty yhteistyötä, Tesla Clubin kanssa tehty yhteistyötä. Että nämä tuntuu todella merkittäviltä isoilta nimiltä Suomen tasolla. Kyllä joo, näitä esimerkiksi MTV:tä on käyttänyt hyväkseni, kun on ollut mediataloihin yhteydessä Amerikoissa. Ja se antaa vakuuttavuutta ja itsekin lähettelen sinne kuvia tasaisin aika ajoin ja parhaimpina kuukausinahan V-Casterin kautta on ollut noin 50 000 kuvaa ja videota meidän MTV-sääkuvissa. Ja toinen nämä Darute tunnetaan maailmalla. Me keskustellaan Amerikoissa esimerkiksi iHeartMedia, iso radio-podcast-talo. Se antoi myös vakuuttavuutta sinne keskustelualoituksiin. Ja sitten oltiin mukana tässä Teslassa. Ja Teslasta niin ollaan keskustelussa tällä hetkellä Texasissa paikallisen dealerin kanssa, että jospa tehtäisiin niin kuin Texasin malliin niin kuin isompi kuin täällä Suomessa. Oi, se olisi kyllä mahtavaa. Ja siellä Texasissa varmasti kaikki on isompaa, niin tuokin tulee olemaan isompaa. Kyllä. Joo, näiden lisäksi tosiaan sitten on Nelosen median kanssa on tehty ja sitten tietysti nämä niin kuin kiinnostaa, että miten nämä kassavirraksi kääntyy, että tietysti nyt tässä puolella emme varmastikaan pysty niin kuin ihan tarkkoja lukuja avaamaan, mutta jos oikein olen ymmärtänyt, niin Maikkarin laskutus on tällä hetkellä niin kuin 1000 luokissa ja siellä on sitten niin kuin useita eri palveluita sovittu, jotka lisääntyy ja sitä mukaan kassavirta kertautuu. Muistanko tämän oikein, Marko? Kyllä se moninkertaistuu, että se viedään siellä organisaatiossa läpi muillekin kanaville tai muillekin osastoille ja sitten jatkossa TV4 Ruotsista on kiinnostunut käyttämään saman konsernin TV-kanavaa. Joo. Tämä on hieno homma. Oliko meillä mikä käsitys, että minkälaisella aikajänteellä, jos oikein muistan, niin tämä oli niin kuin mainos-TV:stä itsestään riippuva, että miten nopeasti etenee. Mutta uskoisin aika nopealla aikataululla. Että jopa tämän vuoden aikana. Kyllä. Joo. No se on hieno uutinen. Mites sitten mainitsit näistä USA:n pään tekemisistä? Mitä tuossa mainitsit muutamia konsepteja, mutta tiedän, että olet ollut siellä paljon tekemisissä ja on useampi rauta tuleessa. Mistä lähtisit avaamaan näitä kissejä? Itse asiassa kaikki lähti liikenteeseen EarthX-tapahtuma vuonna 2024. Otin siellä puheeksi, että V-Caster voisi olla apuna. Tässä olin siellä puhumassa ympäristöasioista. Se on yksi maailman suurimmista tämmöinen ympäristöalan kongressi, jossa on vakuuttavia esiintyjiä, keynote speakereitä, home officeit, niin kuin Amerikan tärkeimmät home officeit. Siellä oli Meksikon valtion edustajia, vietittiin environmental experience ja Rotarit oli siellä mukana. Eli tämä avasi meille huomattavia kontakteja koko Amerikoissa ja siitä me saatiin sitten kutsu tämän vuoden 2025 EarthXään, jossa sitten toimittiin mediapartnerina ja asiakas oli erittäin tyytyväinen. Eli sielläkin nähdään tämä, että yhdellä oven avauksella se johtaa sitten muihin oviin, joita saadaan auki ja koko ajan eteenpäin päästään näissä. Kyllä, ja tällä hetkellä me työskennellään Newport Beach Rotary Clubin kanssa, joka on tämmöinen World Service, Global Service Club, niin tämmöinen 100 projektia, 100 maata.
Se tulee olemaan tämmöinen sivutapahtuma ennen ÖTäksää ja sitten nämä palkitaan nämä parhaimmat projektit sitten täällä ÖTäks-tapahtumassa. Ja Picaster on siinä sitten yhtenä avainyhteistyökumppanina. Ja mikä tässä on merkittävää, niin tässä marraskuun puolessa välissä CNN tulee julkaisemaan tämän projektin. Se on CNN, iHeartMedia, Picaster, mediakumppanien, sanoisin, että aika kovan luokan avaus. Eli me saadaan niin kuin, vaikuttavia yhteistyökumppaneita tuossa ja me saadaan se näkyvyys, päästään sinne niin kuin näyttämään oikeasti, miten Picaster toimii, he saavat sitä sisältöä ja siinä jo win-win tilanne, että saadaan meille näkyvyyttä ainakin ja he saavat sitä sisältöä, mitä he kaipaavat. Kyllä, ja sitten me toimitetaan asiakkaalle toimiva konsepti, että ne osataan myös käyttää sitä Picasteria oikealla tavalla. Ja tämä on aivan mahtava mahdollisuus. Rotary-klubeja taitaa olla pelkästään Amerikoissa 20 000 tai jotain vastaavaa. Että puhutaan 10 000 asiakkaista. Ja ÖTäksen kautta siellä on monta brändiä on mukana. Niin kuin sanoin aikaisemmin, home office ja ympäristöjärjestöjä, kaikki on niin kuin valmiita asiakkaita. Joo. Tämä on iso muutos, mitä ollaan silloin alkuaikoihin nähden, mitä olin mukana, niin muistan silloin, kun oltiin taistelemassa asiakkuuksista ja se oli sitä konseptin kehittämistä ja miettimistä ja se ei ollut läheskään näin valmista kuin mitä nyt on. Et siinä on varmasti iso työ tehty, että näitä konsepteja on saatu ja on näyttää, että näin otat sen käyttöön. Se on erittäin tärkeää. Referenssit on ollut niin alusta asteen suhteellisen hyvät, mutta tämä konsepti, miten asiakas tätä käyttää, se on mun mielestä se A ja O. Silloin siitä tulee paras hyöty meille kaikille. Mitenkäs sitten nämä kaupalliset puolet, että nyt saadaan näkyvyyttä ja päästään eteenpäin sillä puolella, mutta minkälaiset kaupalliset näkymät sitten USA:n päässä on tällä hetkellä? No nyt on laskettu näin, että nämä tämänhetkiset kuumat asiakkaat ja nämä yhteistyöaloitukset, niin uskaltaisi puhua noin varovaisestikin noin 300 000 euron vuosilaskutuksesta. Se on kyllä merkittävä. Miten minkälaisella aikajänteellä? Loppuvuoden aikana ensi vuonna? Sanoisinko, että seuraavien kuukausien aikana. Erittäin tärkeää tässä on nyt, että me päästään myös sinne Amerikkaan itse paikan päälle, koska asiat ei etene pelkästään digitaalisesti, vaan pitää olla face to face. Ja amerikkalaiset on nopeita tekee päätöksiä, mutta nopeita myös katoamaan. Näin varmasti on. Muistan aikanaan itse näissä keisseissä taistelleena, että kuinka se oma FaceTime oli merkittävää, että sitten kun oli itse paikan päällä ja keskustelemassa, niin niitä asioita sai eteenpäin. Ja silloin ei ollut niin valmiita konsepteja, mutta nyt näitä konseptien vieminen on varmasti helpompaa ja sitten kun referenssit on lisääntynyt, niin se on myös merkittävä asia. Mutta tuo liikevaihdon kasvu, niin siinä kuulostaa huikealle potentiaalille. Miten todennäköisenä pidät? Onko mitään sellaisia vaaran paikkoja, merkkejä, mikä voisi vielä katkaista tämän homman? No tärkeintä on nyt, että me pysytään siinä ajassa ja siinä asiakkaassa mukana, että ei vaan löystetä yhtään. Ja yksi hyvä meidän tuki tällä hetkellä, että meidän hyväksyttiin tämän University of North Texasin Sport Management-ohjelma, joka on ainutlaatuinen maailmassa. Ja siellä meidän toimitusjohtaja käy näiden opiskelijoiden ja sitten tämän ryhmän kanssa koko ajan läpi, että miten me penetroidutaan Amerikan markkinoille ja mitä kaikkea nämä asiakkaat haluaa. Ja tässä ohjausryhmässä, tässä Sport Management-ohjausryhmässä on esimerkiksi henkilöistä Texas Rangers, baseball, Dallas Stars jääkiekko, Amsterdam Ajax, koska tämä ohjelma on osittain rahoitettu Hollannin valtion puolesta. Tuo on todella mielenkiintoinen. Siellä saadaan niin kuin näitä isoja urheilulajeja ja päästään sinne esiintymään ja näyttämään, mitä osataan. Eli siellä on niin kuin nähtävästi meille niin kuin todella hyvät mahdollisuudet, jos pystytään olemaan paikan päällä, maksimoimaan se paikalla päällä olo. On siis, ÖTX avasi meille todella paljon ovia, koska se Dallasin vieressä oleva Arlingtonin kaupunki, niin siellä on tämän Dallas Texas Rangersin baseball-areena, vieressä on sitten Cowboysien areena, Six Flags huvipuisto, ja mikä ehkä kiinnostavinta myös se, että ensi vuonna siellä tullaan pelaamaan jalkapalloa, eli soccerin maailmanmestaruuskilpailuita. Erittäin mielenkiintoista. Kerro vaikka lisää tuosta North Texas Universityn Sports Innovation Space-ohjelmasta. Mitä kaikkea se sisältää, mitä kaikkea se mahdollistaa, minkälaisella aikajänteellä sieltä on odotettavissa tuloksia?
Joo, me ollaan ollut nyt kuukauden päivät siinä mukana ja itse asiassa meitä lähtee sitten, Janne lähtee sinne pari viikon päästä vähäksi aikaa paikan päälle ja siellä luodaan sitä runkoa meidän ohjelma, miten me penetroidutaan näiden ammattilaisjoukkoiden avuksi. Ja meidän on valinnut siitä opiskelijaryhmästä tietty porukka, jotka halusi välttämättä Becasterin mukaan. Ja meidän onni on ollut se vielä, että 2 näistä henkilöistä, jotka on siinä meidän ryhmässä mukana, hoitaa myös osittain Texas Rangersin baseball MLB-huippujoukkueen sosiaalista mediaa. Eli he saavat niin kuin Becasterin siinä käyttöön ja oppivat, miten sitä käytetään. Ja hyvin suuret mahdollisuudet on, että sieltä pääsemme sitten heidän kautta eteenpäin. Kyllä, ja tässä on niin kuin win-win-win, että me opitaan, Texas Rangers oppii ja nämä opiskelijat, jotka on nuorempia henkilöitä, tuo siihen oman näkökulmansa. Uskon, että se on niin kuin loistava tilaisuus. Ja tämä ohjelma on siitä erikoinen, että siellä on mukana myös muiden ammattilaislajien edustajat niin kuin korkealta tasolta, mutta myös golfista BGA. Eli ollaan ihan huipulla. Ollaan, siellä on kaikki. Joo. Ja niin kuin sanoin, että nyt seuraavan mahdollisuuden tullaan sitten myös Eurooppaan ja Amsterdam Ajaxin kumppanina, jos hoidetaan kaikki oikein. Ja aikajänne tälle koko asialle, että aloitettiin kuukausi sitten ja uskoisin, että ensimmäisiä niin kuin todellisia tuloksia tullaan saamaan vuodenvaihteen jälkeen, ehkä jopa aikaisemmin. Eli tässä on muutama kuukausi tiukkaa rypistystä ja paikallaoloa ja sitten sparraamista myös ja tilaisuuksiin tarttumista siinä suhteessa meidän puolelta. Kyllä. Ja sitten vielä se aikajana jatkuu sillä tavalla, että samaan aikaan me aletaan valmistaa sitä huhtikuun ÖTX-tapahtumaa ja Environmental Experience-tapahtumaa, missä meillä on tämän 100 tapahtuma, 100 maata niin kuin erikoisavainrooli. Minkä kokoluokan tapahtuma tämä olikaan, tämä ÖTX? Tämä on 10 vuotta järjestetty Trammell C. Grow, paikallinen miljardööri, joka on kiinnostunut ympäristöasiassa, on laajentunut. Ja ennen pandemiaa, niin mun käsittääkseni parhaimpina oli joku 200 000, 270 000 kävijää näissä tapahtumissa. Nyt se on mennyt enemmän ehkä niin kuin ammatillisempaa, koska siellä on nämä home officet, sitten sinne tulee valtioedustaja, Rotary Experience ja sitten Environmental Experience. Eli porukka ei välttämättä ole niin paljon, mutta meidän kannalta huomattavan enemmän, paljon kiinnostavampaa. Kyllä, ja siellä tapaa taas ihmisiä, jotka voi keksiä sitten käyttää meille. Nyt tuntuu olevan todella hyvä momentum tässä. Puhuttiin Suomesta, että täällä on Maikkari muun muassa laajentumassa, liikevaihto moninkertaistumassa. Puhuttiin tästä näistä lyhyen aikavälin tuloksista Yhdysvalloissa, muutamista sadoista tuhansista euroista. Mutta tämä vaatii sitten varmasti myös panostuksia. Eihän tämä varmastikaan ilmaiseksi tule eikä saada aikaan, että vaatii meiltäkin läsnäoloa ja rahallista panostusta muodossa tai toisessa. Ehdottomasti hyvä pointti, koska me nyt tarvitaan panostusta siihen, että ollaan paikan päällä. Niin kuin aikaisemmin kerroin, niin amerikkalaiset tekee nopeita päätöksiä, mutta ne unohtaa nopeasti. Eli tarvitaan siihen kasvuun, paikan päällä olemiseen, näiden konseptien luomiseen rahaa. Ja unohdettiin mainita muuten yksi, mikä niin kuin auttaa meitä Amerikan valloituksessa, on myös, että ensi viikolla alkaa meidän kumppanuussopimus Helsingin IFK:n kanssa. Eli ensimmäinen ottelu Becasterin kautta tulee ensi viikolla marraskuun alussa. Ja tästä me saadaan hiottua sitten konsepti esimerkiksi Dallas Starsin suhteen tai kuka tahansa muukin. Oi, se kuulostaa aivan mahtavalle. Mutta tosiaan lyhyen aikavälin ennusteet ja näkymät ovat hyvät, mutta pitkän aikavälin näkymät, minkälaisia näkymiä siellä on, minkälaista ennustettavuutta meillä sinne on, minkälaisia prospekteja meillä on, miten isoista kokoluokista mahdollisesti voitaisiin siellä puhua sitten bisneksen kannalta? No jos aloitetaan Amerikoista, niin jos me puhutaan nyt näistä ensimmäisistä asiakkaista, noin 300 000 euron liikevaihdosta, niin silloin kun me päästään syvemmälle markkinaa kiinni, uskoisin, että puhutaan useista miljoonista. Se on merkittävää. Tuossa mainitsit, että Amerikoista ensiksi. Onko meillä sitten muualle maailmaan jotain avauksia näköpiirissä, joita voimme lähteä viemään eteenpäin? On itse asiassa omien kontaktien kautta on löytänyt oikein kaverin, oikein lähestymisen esimerkiksi Aasiaan. Että meillä on jatkossa niin Singaporessa ihminen, joka alkaa tutkimaan sitä Aasian markkinaa. Ensinnä niin Singapore, Malesia, Thaimaa, Indonesia, jossa urheillaan myös paljon. On erittäin paljon tapahtumia. Joo, voin kuvitella, että siellä on eri väkirikkaat maat kun on, niin sieltä tulee sitä sisältöä on saatavilla hyvinkin paljon ja sitä voidaan sitten monetisoida ja saada näkyvyyttä.
Ja tuon Texas Rangers ja baseballin kuvioissa niin voidaan lähteä myös sitten Japaniin, maa, jossa baseball on lähes tulkoon tai ehkä isompikin kuin uskottu. Joo, sen muistan siellä käyneenä, että siellä niin kuin lähes joka päivä usealta kanavalta tuli sitä baseballia. Että se on niin kuin kansallisurheilu lähestulkoon siellä. Otetaan tähän nyt loppuyhteenveto sitten. Suomessahan meillä oli niin isoimpina Maikkari ja Hifki, jos oikein ymmärsin, ja siellä on niin kuin kassavirtaa. Maikkarilta tulee jo, se on moninkertaistumassa, Hifkiltä on myös näköpiirissä. Ja sitten Yhdysvalloissa on tietysti tämä Sports-kiihdyttämö, jonka kautta päästään eteenpäin, ja EarthX. Ja sieltä on tulossa sitten lyhyellä tähtäimellä liikevaihtoluokka on satoja tuhansia, ja sitten pidemmällä tähtäimellä puhutaan 6-12 kuukauden jänteestä. Siellä on sitten kenties miljoonia suuruusluokassa, jos oikein ymmärsin, Marko. Kyllä, ja tämä HIFKI tuli oikeaan aikaan, koska me voidaan luoda tämmöinen ammattiurheilujoukkueen konsepti myös. Että opitaan samalla HIFKin kanssa ja viedään se konsepti sitten valmiina tuonne Amerikkoihin. Kiitos Marko. Nämä kuulostaa todella hyville uutisille. Meillä on konkreettista kassavirtaa, meillä on erinomaiset näkymät, mitä viedä eteenpäin. Nyt näiden näkymien ja tavoitteiden saavuttamiseksi tarvitaan kuitenkin sitä läsnäoloa, joka vaatii jonkun verran rahaa. Lähde sinäkin mukaan rakentamaan tätä B-Casterin kasvua.